Moi! Mä oon Venla Saartamo, 36-vuotias, kahden lapsen äiti Helsingistä. Olen joogaohjaaja, laulaja, äänimaljahieroja, näyttelijä. Moikka! Moi! Ihana kun tulit. Kiitos! Hei, mun on pakko aloittaa sillä, että mä kuulin, että sä oot tulla tänne vieraaksi, niin mä olin aivan hädässä. Mä ajattelin, että apua, miten mä selviin tästä, koska siis mä oon ollut 8, kun salkkarit on alkanut. Ja Miia ja Saku oli mulle niinku se isoin juttu, ja mä uskon, että tosi monelle mun ikäiselle se on niinku ollut merkittävä ja tosi iso juttu. Niin miltä tuntuu tulla jotenkin tänne takaisin, ja varmaan se vastaanotto on ollut aika huikea, mitä niinku ihmisiltä on tullut? Oli kyllä niinku tosi nostalgista tulla takaisin, ja täällä tietenkin, niin täällä sitten ne muutama hassu, ketä oli niin tuttuja, joo, niin, niin tietenkin jotenkin ihana jälleen näkeminen, ja ihana oli että tämän lyhyen vierailun aikana sitten niin saisit tehdä Eskon ja Peten kanssa niin pääasiassa, koska niiden kanssa on silloin tullut tehtyä paljon, niin on se jotenkin tosi nostalgista sitten, että saa sitten nähdä muuten, mitä se vastaanotto on sitten ulkopuolelta vasta sitten kesällä. No mä luulen, että ainakin kaikki odottaa ihan hurjasti, että näkee sut telkkarissa. Mm. Millaista niinku jotenkin, sä oot siis ollut alkuperäiskästissä silloin. Joo. Ja kauan sä olit, kerkesit olla sarjassa? Pari vuotta. Joo. Et jotenkin se tuntuu musta paljon pidemmältä se aika, niin kuin ehkä se elämän tilanteellisesti niin. Ja se koko hässäkä sit siinä ympärillä ja kaikki, niin se oli ehkä sen verran kuitenkin iso kokemus kaikin puolin itselleen sen ikäisenä, että se tuntuu, että olisi ollut enemmänkin tai pidempäänkin, mutta joo. Ja sehän oli siis, eikö se ollut mielettömän iso, miten se niinku kasvoi se teidän niinku oli suosio? Oli se kyllä, joo, kyllä siihen ehkä hyppäsi silleen, että ei oikein itsekään tajunnut, että mitä se niin kuin on, että ja vielä ensimmäinen tämmöinen saippuasarja ja toistaiseksi viimeinen, ainoahan tämä nyt on edelleen täällä Suomessa, mikä pyörii, että että siinä mielessä niin iso uusi juttu niin kuin muutenkin. Kyllä, ehdottomasti. Joo. Niinpä. Miltä se Miia tuntui nytte niin kuin vuosien jälkeen, löytyykö se helposti vai oliks niin kuin? No se, että siitä on mennyt niin kauan aikaa, niin tavallaan aika ihana vapaus sille, että mä voin mietin itsekin, että mihin suuntaan se hahmo on kasvanut ja minkälainen siitä on tullut, millainen se on tänä päivänä, se oli jo silloinkin, siihen oli semmoinen oma henkilökohtainen suhtautuminen siihen hahmoon, niin tavallaan se oli vaan ihan hauskaa tutkia sitä nyt uudestaan. Niinpä. Että sen pohjalta, mitä on kirjoitettu, niin sitten tuntui tosi kivalta. Ja tuntuu, että se Miian tarina silloin, minkä sä teit parikymmentä vuotta sitten melkeinpä, niin onhan se varmaan kun salkkarihistorian yksi semmoisista kauneimmista tarinoista ja jotenkin varmaan semmoinen, mikä muistetaan. Niin, kyllä se tuntuu ainakin, että ihmiset on muistanut sitä tosi paljon. Ja ehkä sekin oli yksi jotenkin se, että siitä edelleen saa aika paljon sosiaalisen median kautta lähinnä, mutta että saa sitä palautetta ja pääasiassa positiivista, niin jotenkin on siitä tosi semmoinen otettu ja sydämellinen fiilis siitä, että miten iso juttu se on ollut, niin mikä ettei sitten saduissahan kaikki on mahdollista, niin vähän tulla fiilistelee jotain niin kuin niille, ketkä tykkää niin paljon. Niin, ja tekemisenähän tämä on niin kuin tosi hauskaa. Niin. Mä oon aina tykännyt näytellä. Mä en vaan ole koskaan jotenkin lähtenyt ajautumaan niin kuin sen enempää pyrkimään minnekään opiskelemaan tai muuten, mutta kyllä se on aina ollut jotenkin, ehkä se on sitä veressäni ja se on jotenkin, mä dikkaan siitä, se on ihanaa leikkimistä ja heittäytymistä ja semmoista spontaania tekemistä, koska siinä saa niin kuin sen hetken antaa viedä. Silloin se on mun mielestä aina oman näköinen jokainen tilanne kuvauksissakin, kun sen pohjalta, mikä on tilanne ja mikä on roolin olotila ja kaikkea, niin sitten
tavallaan antaa kuitenkin sen spontaanisuuden tulla siellä mukaan. Niinpä. Voi vitsi, mäkin odotan, että mä pääsen näkemään sen. Niin mäkin. Tota niin, niin, mitä sulle nyt kuuluu? Miten? Hyvää kuuluu, kiitos. Hyvää kuuluu. Kaikenlaista, no pääasiassa siis teen tai pidän joogatunteja, että se on niin kuin pääasiallinen työ tällä hetkellä. Että raskausjooga ja äitivauvajooga. Niitä. Oi, mahtavaa. Niitä vedän ja siihen on niin kuin sillai jotenkin tosi keskittynyt. Joo. Ja sullahan on kaksi lasta, et varmaan sitäkin kautta itse oot ollut raskaana ja tiedät, että mitä joo, se... Joo, että joo. Totta kai joo. Et oikeastaan on tullutkin semmoinen, että et kun silloin ei niin ollut yhtään niin sisällä siinä, että mitä kaikkea olisi voinut, vaikka mä oon silloin itsekin käynyt raskausjoogassa, niin mä oon oikein tullut semmoinen olo, että joo, jos ei muuten tekisi lapsia, niin sitten voisi tehdä ihan vaan sen takia, että voisi vielä kerran synnyttää. Niin, pääsit kokea totta. Kaikkea sitä, miten jotenkin syvälle siinä on mennyt sitten kaiken ton ohjaamisen myötä, kun siihen on niinku paneutunut niin täysin. Joo. Mutta muistelen omia toki kanssa kokemuksia. Joo. Mitä muita juttuja? Sitten sulla on tuo jooga. Ja sitten siinä sivussa mä myös käytänkin joogassakin noita äänimaljoja, että mä teen äänimaljarentoutusta. Se on äänimaljahierontaa. Ja niin siinä laitetaan kulhoja keholle ja sitten soitan niitä kulhoja. Ja se on myös sitten tämmöinen syvä rentoutus. No, siitä voisi pitää ihan oma luentonsa, mutta teen sellaista. Ja tämä mun pohjautuu siis Peter Hess-nimisen saksalaisen miehen metodiin. Joo. Ja et niitä mä teen. Ja sit mä teen musaa. Et se on niinku mun. Joo. Kyllä, et se on niinku jotenkin ehkä kuitenkin kaikista eniten ja isoiten niinku koko ajan jotenkin niinku olemisessa ja elämässä mukana, että on se sitten, että se kuuluu missään tai ei kuulu missään, sitä kuuntelee kukaan tai ei kuuntele, niin se on niinku mulle itselleni henkilökohtainen, mitä mä niinku haluun ja tuntuu, että on niinku tarve tehdä. No mistä pääsee kuuntelemaan? No on Spotifyssa pari biisiä tullut viime vuoden aikana. Joo. Sain pari sinkkua julkaistua. Onko ne sun nimellä vai? Ne on ihan mun nimellä, joo, Venla Saartamon nimellä. Että sieltä voi käydä ne kuuntelemaan. No sitten mulla on YouTubesta löytyy... Mä oon tehnyt semmosen aikaisemmin varsinkin, niin tein pianisti Ulla Lohen kanssa jonkun verran vähän yhteistyötä ja me ollaan sitten YouTubesta löytynyt niin kuin Venla ja Ulla, niin sitten sitä kautta, että se vähän tylsää, että siihen ei tullut itse laittua sitä sukunimeä, niin se ei tuu sit sieltä suoraan, jos etsii Venla Saartamon nimellä, mutta et joo, että löytyy sitten YouTubesta joitakin biisejä. Joo. Ja sitten SoundCloudissa on musaa. On, kun mä teen eri tyyppien kanssa, joo, niin sitten pystyy aina sit sinne laittaa kenen kanssa pitää käydä kuuntelemassa. Joo. Mutta nyt viimeiset kaksi kesää on tehnyt kesäteatteriin, että sitten näyttelemistä niin on just, tehnyt okay, sitten kesäteatterin. Joo. Merkeissä ja siinä on lapset mukana ja noin, se on semmoinen tosi hauska, niin kuin, siinä on iso ihana yhteisönsä. Joo. Ja Veikkolan kartanoteatteri, missä ollaan ja se on sitten semmoinen jotenkin kaikin puolin niin ihana alkukesän juttu, niin kuin minkä ympärillä sitten koko ajan ollaan. Ja. Eikö se Veikkola ole muutenkaan se yhteisöllinen jotenkin se paikka? On yhteisöllinen paikka, niin joo. Kyllä. Aika mahtavaa. Vanhempani ovat tämän teatterin sinne perustaneet 10 vuotta sitten. Ja joo, että oi vitsi. Sinne ajauduttuu sitten. No sinne kesällä. Sinne kannattaa joo ehdottomasti tulla katsoa kesäteatteria. Siellä on ihan mieletön miljöö. Että siis, et se, että on niin idyllinen kesäteatteri miljöö kuin järvimaisema ja jotenkin se iso nurtsipiha siinä ja sitten vanhat kunnon puupenkit ja näin poispäin, niin se, siinä on oikein semmoista perinteistä. Hei, sulle on lähetetty ihan ennätysmäärä kysymyksiä. Näitä on tullut hirveän paljon. Näistä moni mä näitä vilkuilin, niin on myös sellaisia, mitkä kyllä itseäkin kiinnostaa, et en ihmettele yhtään. Millainen se teidän salkkariporukka oli? Oletteko te ollut yhteydessä vielä vuosien
jälkeen? Ei, mä kyllä pahemmin olla ei sillä tavalla, että Kytömäen Tuomaksen kanssa on ollut silloin täällä, mutta Keskisen Jonnan kanssa lähinnä. Joo. Että Jonna, joka näytteli Siljaa, niin hän on kyllä jäänyt mulle niin kuin hyväksi kaveriksi. Joo. Niin katsotko sä salkkareita? Tiedätkö sä tällä hetkellä niin kuin mitään, että mitä siellä tapahtuu? Joo. Onko sä näiden vuosien aikana tiennyt hirveästi, että mitä? En mä kyllä oikein oo. Että se on ehkä niinku, en mä tiedä, onko se ollut tietoista, että sitä ei ole kattonut, vai onko se ylipäänsä siihen aikaan illasta, mulla ei muutenkaan yleensä ole koskaan telkkari auki, en ole pahemmin kyllä kattonut tosiaan. Onko se, tunnistetaanko sua vieläkin? Onko se niinku semmoinen, että ihmiset... Joskus, mutta hyvin harvoin enää. Enemmän saattaa saada niitä semmoisia vähän epämääräisiä katseita tai semmoisia, että joku saattaa jäädä vähän miettimään. Niin, että mistä hän oli tuttu. Joo, ja siis imarellehan mä vaan otan, jos joku edelleen muistaa ja toteaa, että on niin kuin jotenkin tunnistettavissa. Niin miten, oliko sulla unelma-ammatti nuorena lapsena, onko se liittynyt esiintymiseen tai? Kun mä olin joku 7-vuotias, niin meidän perhetuttu oli yksi nainen, oli auton korjaaja. Mä olisin kyllä halunnut auton korjaajaksi. Oi, mahtavaa! Se oli mulla niinku muutaman vuoden siinä niinku tosi vahvasti. Mutta mä en sit lähtenyt sinne autojen alle. Hei, sit tässä on muutamat tällaiset kysymykset, mihin vaan nopsaa, tai no ei nyt tarvitse olla mitenkään nopsa, mutta valitset, että kumpi. Talvi vai kesä? Kesä. Kissa vai koira? Koira. Aamu vai iltauninen? Aamu vai iltauninen? Joo. Aamu. Aamuuninen, okei. Okay. Rokki vai räppi? Räppi. Leffa vai sarja? Leffa. Kalle vai Ismo? Ei tollasta voi kysyä. Mutta sä voit ottaa molemmat. No, mä ymmärrän, että ei voi kysyä. Päivätorkut, joo vai ei? Joo. Salmiakki vai suklaa? Salmiakki suklaa. Ja pyörä vai auto? Pyörä. Kiitos.